Dokerit on Helsingistä lähtöisin oleva jääkiekko-organisaatio, joka muutama vuosi sitten vaihtoi suuren kohun saattelemana SM-liigasta KHL:ään, kun joukkue myytiin venäläisomisteiseksi. Organisaatiolta löytyy myös joukkueita jalkapallosta, salibändistä sekä taitoluistelusta. Menestystä jääkiekkojoukkueelle Venäjän liigassa ei ole kuitenkaan kertynyt, ja nyt Jokerit on laajentanut uuteen lajiin tavoitteena kerätä uusia, nuorempia faneja. E-urheilu on vuoteen 2020 mennessä miljardibisnes, eli raha motivoi koko ajan lisää isoja toimijoita kilpapelaamisen pariin. FC Barcelona, PSG sekä Ferrari omistavat jo omat e-urheilupelaajansa. Jokereiden uusi CSK-joukkue tulee käyttämään Hartwall-areenan tiloja treenaamiseen, tavoitteena lähteä haastamaan Suomen ykkösjoukkueita Havua ja Enseä. Venäjän toiseksi isoin teleoperaattori Megafon nähtiin viime vuonna sponsoroimassa yhtä maailman isoimmista e-urheiluorganisaatioista Virtus Prota ja on nyt allekirjoittanut ison sponsorisopimuksen myös Jokereiden kanssa. Vielä jää nähtäväksi, pelaavatko Jokeritkin Telian CS-liigassa Megafonin väreissä vai säilyttävätkö he jääkiekosta tutut sinipunakeltaiset värinsä. Varmaa on kuitenkin se, että pelipaidat tulevat menemään kuin kuumille kiville. CSK:n viimeisimmän majorin IEM Katowice 2019 jälkeen Suomen kovimmat ilman joukkuetta jääneet pelaajat on kerätty yhteen, ja uusi Jokerit-joukkue tullaan näkemään Telia eSport Seriesissä sekä Arctic Invitational-turnauksen karsinnoissa. Havun pelatessa huterella tasolla ja ensin osallistuessa niin moneen isoon turnaukseen, että joutuu ehkä jättämään Suomi-pelejä välistä, petaa tämä hyviä mahdollisuuksia Jokereille jopa Telian ykköskauden voittoon. Ensin iso uusi sponsori Red Bull antoi myös Jokereille inspiraatiota kääntyä sponsoreissa suomalaisfirmojen puoleen, kun Batterin kanssa alettiin neuvottelemaan yhteistyöstä. Sopimus jäi kuitenkin lopulta rahasta kiinni, kun joukkue halusi käsittämättömät 500 000 euroa siitä, että pelaajien paidassa kiiltäisi tuttu paristologo. Jokerien kokoonpanossa pelaavat Xarte ja Miklu ovat voittaneet yhteensä 4 ACB-turnausta, ja joukkue lähtee hakemaan kesällä 5. mestaruuttaan Suomen merkittävimmästä turnauksesta. Assujen joukkueet ovat usein jopa niin kovatasoisia, että edes ensellä ei ole aina ollut mahdollisuuksia voittoon. Jokerien käyttämä uusi turnauksiin harjoittelutaktiikka on juoda piimää 3 lasia päivässä, aina jos harjoitusottelussa tulee häviö, ja tämä on osoittautunut todella toimivaksi ratkaisuksi. Valion kanssa on myös ollut puhetta joukkueen sponsoroinnista. Suomen uusi kovin joukkue on täällä, ja Assujen kuningas on vaihtumassa. Ja sitten pelaajaesittelyihin. Ensimmäisenä Sammy Testonen. Kun Sammy juoksee kulman takaa pommipaikalle, niin vastustajalla valahtaa märät housuun. HTV:n parhaaksi entripelaajaksi syksyllä 2015 valittu Sammy ei pelaa enää yhtä kovalla tasolla, mutta on viime aikoina parantanut pelaamistaan huomattavasti ja osuu nykyään 70% tarkkuudella vastustajaa päähän. Miklu Virtanen. Miklu on ottanut todella paljon vaikutteita Ranskan Kenny S:ltä nousukopien muodossa, mitä nähdään aina pari per vuosi. Hänen todella kallis Wormguard AVP-skininsä myös aiheuttaa kateutta joka ottelussa vastustajien keskuudessa. Miklua ei kannata koskaan jättää yksin pommi paikalle, tai muuten kierros on jo hävitty. Sen jälkeen legenda Mikko Xarte Välimaa. Xarte, joka on myös Aleksi B:lle opettanut kaiken CS:stä, on Suomen tunnetuimpia CS-pelaajia, ja hänen uskomattomien taktiikoiden myötä tunnetaan myös lempinimellä Pomo. SE Gaming on näillä näkymin hajoamassa hänen liityttyään Helsingin parhaaseen joukkueeseen isomman palkan perässä, mikä tulee pahimmillaan horjuttamaan koko Suomen CS-geneen. Xarte myös nauttii burgereita aina ennen pelejä saadakseen tarpeeksi energiaa kantaa koko joukkuetta. Sitten Jesse C:n linjalla. Havusta potkut päänaukumisen takia saanut C:n on nyt rauhoittunut eikä enää hauki joukkuetovereitaan silloin, kun he eivät saa tappoja. Senillä on hyvin omaperäinen pelaamistyyli, kun kursori liikkuu näytöllä aivan kuin hän käyttäisi koodeja. C:n voidaankin välillä nähdä striimissä pelaamassa nimimerkillä Forsaken ja käyttämässä vain toista kättään. Ja viimeisenä huipputähti Miikka Sani Kemppi. Suomen ja ulkomaan kovimmissa joukkueissa pelannut Sani on jo 2 vuotta nauttinut Suomen parhaan pelaajan tittelistä ja tulee toimimaan myös Jokereiden ehdottomana tähtipelaajana. Sani pelaa myös säännöllisesti osua treenatakseen tarkkuuttaan CS:ssä. Suomen skene laahasi monta vuotta paikallaan, kunnes se kaikki on nyt muuttumassa. Ja oikein paljon kiitoksia katsomisesta. Tykkää, tilaa, jos pidit. Mulla on mielessä pari videoideaa ja voitte auttaa mua laittamalla kommentteihin parhaimpia ensipastoja ja millä joukkueella on mielestäni rumin logo. Ei muuta kuin nähdään ensi video parissa. Moi moi!